No niin, morjesta vaan kaikille, se olisi Make täällä. Tänään mä tekisin teille uutta kommentaria. Tuossa taustalla pyörii MP7 tai ACR:llä vedetty double moopi, domeissa varmaan. Ja siis tällä kertaa, mistä mä halusin puhua, niin on joinaajat, joinerit. Että joinerit niinku, siis suomalaiset pelkästään joinaa, esim. Kargella. Sillä on ihan helvetisti joinaa, kun se tekee jonkun 100 maapin striimin. Mut niinku, ei jollain muilla maalaisilla, esim. Jollain UKilla, niin eihän niihin joinata niin paljon, tai ei ne pelaa niin säälittävästi kuin suomalaiset. Koska aina kun suomalainen tulee vaikka mun lobbyyn, tai johonkin, ihan kenen tahansa muun suomalaisen lobbyyn, niin sen klassa on Rekoni, Assassin, ja Marsman tai joku sitreppi, että se kuuntelee askelia. Sitten se vestaa itsellensä ja se makaa sen omalla spawnilla jollain Acer Heartbeat sensorilla ja sitten sillä joku Claymore sen vieressä ja se heittää jotain empinaatteja, mutta siis ei, jotkut UK:t ei pelaa tolleen. Siis on ihan perseistä, että mitä järkeä sinä olisi pelata, tai siis niin, mitä järkeä on edes pelata, jos pelaat olleen vammaisesti, että jää vaan kämpimään. Itse ainakin siis mitä vittua ostaa jonkun 50 pelin, että pelaa sitä vielä vammaisesti, että niin kuin jää vaan kämpimään, että ei edes koeta harjoitella pelaamaan sitä peliä. Haluaa vaan pelata vammaisesti ja pilata muiden pelit sillä, että kämpii Assassinille ja koittaa hunttaa striikit ja niin kuin mitä järkeä siinä on, eikö se olisi itsekin mukava koittaa hankkia jotain gameplaytä ja jotain hyviä, tai siis moapeja ja kaikkea silleen. Siis itsekin vetää vaikka striikkejä, vetää vaikka jollain hyvällä koodella ja vaikka koittaa voittaa, jos ei mitään muuta tekemistä. Vaikka sniputtaa ja no koittaa niitä gameplaytä, siis vittu, ei, me valitaan, että me tullaan joinaamaan teihin ja vittu pilataan teidän jokaiset pelit ja sitten ollaan vitu säädettäviä paskaa ja muuten kämpitään täällä omalla spawnilla ja tää on vitu kiva pelaa tälleen. Niin ei saatana, jos tuutte mun peliin joku, niin voitte oikeesti liivata, koska se on oikeesti ihan saatana ärsyttävää. Mulla on monesti ollut parista muovissa, niin joina joku suomalainen, se jää vittu makaamaan jonnekin vitun puskaan. Mitä vittua. Ja sitten ne joinajat sanoo aina pelin jälkeen, että Make, sä oot ihan paska pelaamaan ja tälleen. Sitten mä oon silleen, ok, mitä vittua, että sä oot ihan tosi hyvä pelaamaan, kun sä makaat siellä omalla spawnilla Assassinin kanssa het, mut stuneihin sen Rekonin kanssa, että sä tiedät, mistä mä tuun. Sit sä vaan tuut haastaa mut, kun sä oot stune, tai mä oon stuneissa. Niin sit sä tapaat mut kerran sen koko peli aikana. Sit sä oot silleen Make, sä oot paska. Mä oon silleen okei. Ja siis en mä nyt tiedä mitä muuta sanoo niinku joinaajista, että vitun säälittävää ainakin sellainen joinaaminen. Mutta ei voi mitään. Suomalaiset on sellaisia tässä kodissa ja en ikin lopeta sitä joinaamista, mutta toivottavasti nautit tästä gameplaystä ja kommentoista. Tykätkää jos tykkäsitte videosta ja kommentoikaa mitä parannettavaa olisi. Jotain tällaista. Ja nähdään sitten ensi videon parissa. Morjes!
I'm lame. Remembering back to us talking on aim and stealing your heart, that was never my aim. See, I let you leave and now nothing's the same. I'm picking your brain, you pick me apart. I'm picking your heart, you left me in dark. I guess all the pain and the hurt and the worry you left me with turned to the shell of a star. Damn, do we end arm in arm? Are we Armageddon? Guess you never know, cause you never let him show you how he love and he trust and he can about all of his shows, but you never were there. So let's really see if you cared, knew if you needed the